Terve, tässä on Maria. Kiitos onnitteluviesteistäsi. Olen miettinyt tätä aihetta syvällisesti ja haluaisin todella kuulla teidän mielipiteenne. Uudet ajatukset ja laaja maailman ymmärrys jäänyt rakentumatta. Ihmiset ovat vuosituhansien ajan keskustelleet elämän positiivisista ja negatiivisista puolista, kirjoittaneet aiheesta lukemattomia kirjoja. Voimme käydä pitkiä keskusteluja johtamisesta, perheestä, yhteiskunnasta, psykologiasta, ja monista muista aiheista. Silti näistä kaikista keskusteluista huolimatta emme ole onnistuneet ratkaisemaan rikoksen, sodan, huolen kaltaisia ongelmia. Mikä teidän mielestänne on näiden ongelmien perimmäinen syy? Olisin erittäin kiitollinen, jos voisitte jakaa ajatuksenne ja kommentoida postaukseni alle. Kiitos!